hyvin. Loistavaa. Nyt vaan katsotaan päästäänkö me servolle. Anubikseen mennään, kyllä! Ai jumalauta. Siellä! Laitetaan kuva vielä tosta. No niin. On hienoa. Niin kun näillä on coachikin tällä vihutiimillä. Joo, mutta eihän... Pitää laittaa toi... Moro juontaja ja muut mestarit, koska seuraava bingo se maistuisi kyllä hyvältä ja miten meni assyt, että tosiaan hermeettistä iltoa vain. Tosiaan, no sehän meni oikein mukavasti. Ei siinä mitään Ei siinä, sehän oli ja oli ja meni ja... Tosiaan. No niin. Ilmeisesti pojat aloittaa teroina, ja sehän on pelkästään etua niinku rapahousulle. Toimikohan tässä muuten tää Spectator? Hyvin näyttää toimia. Heti kun laittaa tää autodirektori päälle, niin ase häviää kädestä. Epäselvä kuva. Onks tää muuten vähän ylivalottunut tää kuva vai kuvittelenko minä vaan? on mössöä. Ei tän mössöä pitäis olla. Mutta tää on jotenkin ylivalottunut mun mielestä. Tähän mulla on Windowsilla. Ei tän pitäis olla ylivalottunut. Kyllä tää mun mielestä on. Tää näyttää tää Anubis aika oudolta. Mä en nyt koskenut mihinkään asetuksiin. Siis ei tää hetkinen. Tää on totta, tää näyttää teille ihan hirveeltä. What? Niinpä on muuten bitrate 2700. Mitä? Ai se on sen takia, mitä vittua ne? Ihan pikku hetki, hei. Ihan pikku hetki, katsotaan nyt tää asetus kuntoon täällä. Ulostulo. Bitti rupes 2500! Okei. Okei. Vaihdetaan toi. No niin, katsotaan sitten miltä rupee näyttää. Onpa outoa kyllä. No niin, hei me ollaan valmiita ekaan peliin. Onpa outoa kyllä. Mä en oo tosiaan kyllä koskenut tohon asetukseen millään tavalla. No niin, laatu ainakin parani. Katsotaan, paraneeko muuten. No niin, kuvalla. No miksi mä olisin laittanut vittu 2500 bitrate? En mä nyt niin kännis kuitenkaan täällä koneella. Outouksia on tapahtunut. No niin, mutta me lähdetään kuitenkin voittaa tää Morakers. No, se ei nyt, no joo. Se nyt ei ihan lähtenyt, mutta... Mulla on kova luotto. Viho oikein antaa vielä tän Tero-puolen aloituksen tässä, okei. Okay. Katsotaan sitten. Pojat, se on kova paikka nyt tässä. Totta kai meidän niin Puolan vahvistus... Hetkinen. Miten mä saa... Ei kun voi vittu. Joo. Nyt tää muuten pukaa, kato kun täällä on valmentaja mukana. Niin nämä pindit menee sekaisin. Joo. Mä en pysty valitteen viimeistä pelaajaa, joka on takis. Irvasta ei pysty valitteen. Mahtavaa tennistä. No ei, mutta näköjään A-saitille mennään niin, että helati! Jyrskyttäjä. No, flankki menee vähän vituista. Väliäkä tolla. Oho! Suokka! Tää on 4-4. Autodirektori poimii täältä midi-pelaajan. Syytä siihen mä en tiedä, mutta 4-4 retake. Hei vittu, ottaako ne heti johdon tässä? Ottaako pojat heti johdon? Ei voi olla totta, 4v4. Siinä on paikka, ei vittu, ammu kohti. Ei kauheeta raakana. Ja kuka sen pelastaa? Se on muuten takis viimeinen. Irmanen viimeinen. Anna nyt. No joo. Iso NT, hei.
eka kierrosvoitto oli todella lähellä, pommi meni maahan ja päästiin kuitenkin pitkälle riiteekki. Irmanen muuten, jos et satut, no toivottavasti et oo chatissa vaan keskityt peliin, mutta onkohan tässä... Mä nyt oletan, että tässä CSTV:ssä on siis diilejä valmiina. Ainakin toivon niin. Oho. Naattistäkki midiin. Erittäin hyvä. Tää on pakko olla takis, niin onkin. Oho! Pelin parhaalla aseella. Mit? Aha! Juu, no. No, se nyt meni vähän vituiksi. Kahdella puskilta näköjään kusari. Pommi jos sinne lattialla. Kivaa paikkaa jää. Tosiaan, siitä vähän. No, MP9. No, Lopets antaa. No, talsi viimeinen. Nyt tulee muuten. Juha joukkojen nimi Uganda. Okei. Okay. Ui juma. Selvempi homma. Katsotaan Ugandaa sitten seuraavaksi vaikka. Nerfatkaa MP9. Mut siinä oli pojilla paljon hyvää. Siis niinku taktisesti tässä ollaan näytetty jo kuitenkin niinku periaatteessa parasta. Mut niin suottapi pojat ottaa vähän pataa. No alku ainakin tietysti on vähän niin ja se on näin. Ja jatkuvasti nykänen, mutta tää on pitkä kartta ja yksi NA-nade siitä. Tää pukaa tää autodirektori, tää on edelleen ihan paskana, mä en niinku No siitä ja Tappo ei oo kyllä huono, se on takis viimeisenä näköjään päässyt tältä B-saitille kävelemään, mutta ei se nyt ihan lähtenyt. Mut hei, 3 tappoa kuitenkin. Paljon oli hyvä. Tää on hyvä, kun tää autodirektori antaa meille tämmösiä erilaisia kamerakulmia, mutta sit tää ei niinku toimi kunnolla muuten. Niinku kierroksen aikana. Mutta olisiko pojilla nyt pieni taktiikkapalaverin paikka? Ei. Luotetaan omaan tekemiseen. Nyt olisi kyllä tärkeää ainakin saada tappoja aikaan. Vähintään 4 tappoa tässä, niin kaverin pankki ei pääse tosta ihan karkaamaan. Suokka kärkee. Ei spottaa ketään. Polttoa kanaaliin. Siinä olisi paikka. Vihu ampuu takaisin. Mitä voita takis, älä... Oho! Älä tiputa pommia sinne. Älä lähde nyt yksinään hiihtämään. Älä yksinään! Ai. Pommi viedään Vihulle siitä taktisesti ja Vihu kuvittelee, että rundi olisi ohi. Hyvin saadaan kuitenkin savu tohon pommille. Sitten pitäisi päästä hommaan vielä rauhoittua. Noin. Sitten laitetaan muutamat savut siinä vielä noin vähän päälle. Ja sitten lähdetään näköjään puskee bossilla. Noin. Tosta se on. Ensimmäinen Lopetsi on kova äijä. Noin. Siitä seuraava jyrskyttäjä mankeli. Ja kukas meidän viimeinen mohikaani on jäljellä? Meidän viimeinen mohikaani on Kroki. Ja Krokilla vielä tosiaan ei yhtään tappua ole. Ja ei välttämättä tule tälläkään kierroksella. Niin saa grafiikista vaikka 5 tappoa. No eläpä nyt kato, tässä on paljon hyvä. Irmanen, onko tässä diilejä tässä CSTV:ssä valmiina? Mä toivon ja uskon niin. Lopetsi on ollut kyllä näkyvä hahmo. 8-1 lähtö, ihan ok. 13 on olla pommin varma, eipä välttämättä oo. No niin joo, siis ihan varmasti vaan, että tässä ei tule mulle ongelmia. Mut hei, 4-0 lähtö. Annetaan Vihulle semmonen kuvitelma, että tää on ihan rallattelua. Annetaan Vihulle AK siitä ja tämmöstä. Noin, tosta kamerakulmaa vähän näitä meille CS2 uusi autodirektori tarjoaa. Komiata on. Kiva lähteä pelittelemään. No, ei se mitään. Voi maksella. Nadella savu helvetti, uutta nadea, mutta hyvä tupla nade tuohon midiin. Paljon kaverille siitä jää siinä. Siinä on suokalla paikka, mutta kun ei näe mitään, niin mitä voi tehdä? Jyrskyttäjälle seuraava paikka, ilmanen tosta kyytiin, loistava 2v4, käännettävissä. Ja nyt joutuu Vihu vähän reagoimaan, 2 pelaajaa saitille tästä. Ja kun on puskettu tosiaan tuohon midi kaistarille asti lähes tulkoon, niin varmaan Ohteri jää tuohon portaille, juuri näin. Siima ja mattotaktiikka, kyllä se näin on. Noniin Kroki. Onko sillä ase kädessä? Onhan sillä oltava. Riittääkö Lopetsilla maltti? Taitaa riittää. Siellä on kuitenkin edelleen erittäin hyvin bossi pelaa. Ja
datsi painanut tuohon portaille ja tulee saamaan tästä muuten ilmaisen, kun tuosta nyt jyrskyttäjä tulee tähtämään ihan justiinsa. Hänellä kuitenkin ADR 11. Hituisen hiljaista ollut ja positio on vaikea riidaa, vihu puskenut pitkälle ja se on bossille niin sanottu, eipä ollutkaan bossi, vaan se on banaan, vittu. Aha, Kroki poimii, hei 1v3, puoli minuuttia. Vähän ikävä tilanne. Vähän ikävä tilanne tässä, mutta no niin. Ei mitään, ei 15 sekkaa aikaa plättää pommi. Vähän näyttää siltä, että säästöpuuhaksi menee ja näin. Saisiko tuohon yhden tommosen noin? Joo, mä en tosiaan... Pakko laittaa autodirektori päälle. Tää ei Silloin kun coachi on servulla, niin ei pysty valittamaan viimeistä pelaajaa tästä. Top 3 kohokohdat assuilta. No Paulin pelivideot tapasin livenä. Siinä on kaikki top 3. Ainoa syytä se viivulla on coachi. No joo, se. No niin, takis sieltä ja taas mennään yksinään ja no joo. Sieltä on viholla 3 pelaajaa ottamassa vastaan, että siinä kyyti on vähän kylmän oloista. Nyt tarvis vähän tämmöstä niinku... Tarvis vähän tommoista taktista yllätystä tähän. Mun mielestä se midikaistale ehkä on semmonen, minkä niinku joukkue saisi helpoiten haltuun tässä, että lähtisin ehkä niinku rakentaa sitä kautta. Ja tietysti helpottaa, jos vihulla ei olisi 10 tonnin pankkia tässä. Niin vihulla on vaan paremmat cheatit. On muuten hieno Tiger-tuutti. Oiskohan anime-keisistä muuten avattu. Noniin. Oho! Nyt on muuten lähellä, että lähtee takikselta takatukka matkaan. Joo. Elä meissä. Noniin. No se meni siinä. Kauheeta se meni siinä. Ei vaan kun ei taitu, niin... Jaha, nyt unohtuu A-puskia tätä samaan aikaan. Joo, no niin, nyt muuten tapahtuu vähän joka puolella 1v3 ja tää on vielä voitettavissa. Kroki on pelimies. Hän on hyvä näissä. Nyt olisi midikaistelle periaatteessa timingi ois tässä. Mut sitähän ei tietenkään kaveri tiedä. 9 OP dasilla. Jos tämän saisi tosta midistä pyyhkästyä, niin tää olisi ihan tehtävissä vielä. Ja midin kautta sitä lähdetäänkin. Lithrow. Hän pakittelee B-saitilla kohti backsaitia. Kyllä vain. Alttarille mennään. Skip it away now. Ja samaan aikaan siellä hiivitään midikaistaleelta ja siitä vilahtaa ruutuun vihu juuri näin. Midi on spurtattu läpi ja sitten on tämän kierroksen kannalta erittäin kriittinen dueli Lithrow'a vastaan. Tämä pitää voittaa ja sitähän ei voiteta valitettavasti tällä kertaa. Mutta siinä oli paljon hyvää. 7-0. Ja nahkahissin ajeluun. Kyllähän tässä on karsinnossa mukana muitakin kotimaisia. Katsellaan muutama peli tästä. Ja Janon pelithän löytyy Janon kanavalta. Siellä on Raivo muuten päiväinen selostaa. Niin niitä voi katsoa sitä kautta. Ja siellä on viihdettä tarjolla koko kansalle. Ja tällä kanavalla nyt sitten katsellaan vaikka... Nyt ensin tästä rapahousun. Mutta katsotaan nyt sitten mitä muuta pelejä me löydetään tästä. Aika hyvät naaret. Hei midikaistalle ainoa vaan, että vittu kun kärisee. Ai. Tässä pelissä tulee silmään. Tämä kauheeta raakana, mutta ei mitään. Hei. Katoinkin jo tossa, että miten täällä yhdellä viholla on 0 tappoa vielä, mutta se olikin se coachi, niin... No. Täällä on laustettu rellukin näköjään tällä banaanille. Ja joo, hei 1v5 käännettävissä periaatteessa. Siis miksi nää klierraa kusaria? No, kato jyrskyttäjä, 1 pyyhki. Ota lisää. Otti 2! Iso. Erittäin iso. Hyvä jyrskyttäjä.
Tarvis tiimin tukea. Siinä nyt yhteensä on kundeilla 5, 9, 11 tappoa aikaan 8 rundia. Se ei kyllä ole paljon. Nyt vähän lisää tarvis. Voidaankin katsoa Ugandan peliä. Joo, mä veikkaan, että ne on päässyt kakkoskierrokselle kyllä suoraan. Ja on melkoisen varma, että Rapahosta ei sinne kyllä pääse, mutta... Kuten sanottu, niin Trust the Process. Tää tiimi on erittäin hyvä tuolla CT-puolella. CT-puolella hyvin clearataan smoke siinä midissä. Saalista ei kuitenkaan tule. Ja Ei vittu, on vähän likainen kyllä. Onko niin hyvä, että voitto oli 2 kierrosta? No tästähän meillä on tässä Prediction meneillään. Kontrolli on menetetty ja nyt kyllä Teropuoli vähän liikaa antaa kyllä tilaa. Kanali ja A-vesi, se on vihun hallussa. Ja midi näin ollen sitten luovutetaan. 2 pelaajaa, 3 pelaajaa itse B:llä, 2 puskinut tuosta midi-kanalia. Ja A-vesi, se on vihuilla. Oho, Suokka antaa, hei, 4v4. Lähteekö vihu höntyilemään? Tässä muuten jännitys tiivistyy, nimittäin siellä olisi kanalissa seuraava kontakti. Hyi vittu, nämä ampuu tiukkaa. No niin, Suokka. Nyt olisi timingin päästä midistä. Nyt jos mennään nopeasti selkään, niin vihu ei tätä kyllä riidaa millään. Jyrskyttäisi kope päällä. Tästä jos sais hyvän poiminnan, mutta kun ei perkele pysty painamaan, kun ei näe mitään. Ja pommi siinä tosiaan taas viety vihulle lattialle. Joo. Kanalin arvotus. Talsella on kuitenkin tää museo kiinni. Oho! Hei, pari tappoa. Ois voinut tulla vähemmänkin. 9-0. Joo, tää nyt on tämmönen. ja taktiseen aika lisää. Vittu se. Okei, nyt on annettu vihulle vähän siimaa. Mites me tää homma käännetään? Joo, ostohan se näköjään raavitaan. Joo, kyllä. Vihulla on siellä pankki enemmän tai vähemmän täynnä. Ei mitään. No voi pömpelipälle! Nyt täytyy antaa luunappi möksättäjälle! Nyt alkaa muuten rytise. Irmasella muistaakseni oli 2 fragia tässä. Joo, 2 fragia on kasassa ja joo. No siinäpä se. Heidän pinnat on kyllä parempia kuin vihuilla, että jos siitä lähdetään, niin Suokalla, Nextepillä ja Takiksella kaikilla on 100 pinnaa heidän reittiä. Et niinku, kyllähän tässä periaatteessa ammutaan vihua paremmin, mutta vastustajalla vaan parempi tuuri. Hyvin vittu näitä valoja oikeesti. Tulihan se treidi sieltä, hei. Älä lähde nyt yksinään paahta. Elää herjumal. Voi. Vähän tehdään ehkä yksittäisenä nyt liikkeitä tässä. Ja näistä niinku tän tason tiimit rankasee heti. Se on Takis viimeinen mohikaani, niin yhden pyyhkäseen lisää ei tuu. Ja taas tämmöstä niinku tasasta 2 tapon kierrosvauhtia mennään koko ajan eteenpäin. Mutta ei valitettavasti riitä, koska 2 tappoa on koko tiimin saldo. CT-pisla kotiin siitä ja joo, vihu. No siis ei se periaatteessa, niin kun CT-pisla himaa silleen, että vihu ei saa plänttiä, niin se voi olla, että ne vetää ekon siihen. Niin sillä päästäisiin jo tosiaan siihen 2. Kuraus ei kerkkiä ampumaan takaisin. Niin, noniin, ja taas tehdään tää tuikkuhattu tosta, no eihän tätä voida imeä joka kierros. Miten tää syödään joka rundi tää? Anna nyt, ei! Hei, krokilasi. Nyt mennään hei, pommi! No, ei mitään. AK ollaan saatu. Täällä vielä luotetaan tosiaan siihen, että homma kääntyy ekottamalla. Joo, ainoa vaan, että vihusta on tietoja noin. No, ei se mitään, 2 tappoa jälleen. Kyllä tässä on paljon hyvää. 11-0. Joo, Prediction. Meillä jännitys tiivistyy. Onko 2 rundia tarjolla? Se vähän melkein se pislan vaatis. Yksi olisi hyvä saada tähän puolelle. Ei, mutta siis on tässä paljon hyvää. Kuitenkin niin tappoi tulee joka rundilla. Tuommoista niin kliiniä ei tule.
Tän päällä on hyvä rakentaa, kyllä se näin on. No, ekasi, aha. No, juu. No siis, no joo. Anna vaan. Oi. Oho! Siis vittu, 1v5 klutsin tästä jos vedät, niin vedän oikeesti paidan pois. No nyt alkaa, ai, kun talsi alkaa jo haistella ja bossilla on kulmakin, nyt pitää vetää ylileveeksi. Älä shiftaa, hyvä, erittäin hyvä. Annot vihu tulossa jo selkää, vihu tulee jo selkään. Ei voi mitään, voi. Ja taas 2 tappoa, mutta ei riitä. Joo, no siis 12.0 halfi. Periaatteessa siinä on niin kuin, siinä on paljon hyvää kyllä. Pistää viimeiselle kiekalle tosta. No nythän pyytkäin. Se on tuo coachi, kato mikä tekee, se on ihan varmaan se. No niin pojat. Nyt sitten lukko päälle. Midistähän ne on tulossa. Tulee kiire. Okei! Ai saatana, siinä on ollut paikka, anna nyt vaan, hei 3v3, tää on oikeesti käännettävissä. Sitten mennään tuikulla, Kroki ois siellä yllätys odottaa. Ei kun se ajetaan sinne saat. Tonku haet, siellä kaveri plänttää. Ois voinut melkein sen tappaa, mutta ei tällä kertaa. Nyt on kiusallisen näköistä ja 1v3 valitettavasti ei taida kyllä taittua. Tää pitää hakea ensimmäisenä. Ei vittu.